No niin, moikka! Mä teen taas tälle tutoriaalia täällä ja tällä kertaa tutoriaalina on nyt vihdoin se upotetun kirjavuuden ja upotetun merkin tekeminen. Elikkä näytän teille, että miten tehdään siis upotettuja merkkejä tai kirjavuutta keppihevoselle. Lisäksi mulla on etenkin kaikille teille SSO-fanille kivoja uutisia. Eli Star Stable Online, tutummin SSO, sponsoroi tätä videota. Eli tässä videon alkuvuoliskolla tulee pieni esittely tosta pelistä. Ja lisäksi mulla on teille ilmainen Star Rider-koodi, jonka te saatte klikkaamalla tämän videon kuvauksessa olevaa linkkiä. Ja kuten yleensä, niin aloitetaan niistä tarvikkeista, mitä tarvitaan. Niin tietysti tarvitaan ne kankaat, mistä se tehdään. Mä tein sellaisen mustavalkoisen kirjavan keppihevosen nyt näistä karvakankaista. Niin mulla on musta ja valkoista karvakangasta. Sitten me tarvitaan keppihevosen kaava. Ja multa löytyy myös kaavojen tekemisestä tutoriaali, eli jos ette osaa kaavoja tehdä, niin kansi käydä se katsomassa. Sitten tarvitaan kynä, jolla piirretään noi, koska mulla on tässä musta ja valkoinen kangas, niin mulla on musta ja valkoinen tussi tässä. Ja sitten tarvitaan sakset. Mä käytän 2 eri kokoisia saksia. Ja sitten mulla on viivotin, jolla mä mittaan keskipalon leveyden ja sitten sumpituuden. Ja lisäksi mä käytän tätä pientä karstaa aina näiden karvakankaiden kanssa. Eli aina kun mä leikkaan tätä karvakankaan reunaa, niin siitähän lähtee ihan hirveästi karvaa. Niin mä käytän pientä karstaa sitten niiden karvojen poistamiseen siitä, ettei ne pyöri täällä ympäri kämppää. Sitten tähän väliin mä nyt kertonen taas tästä Star Stable Onlineista. Eli kyseessähän on tosiaan hevosaiheinen verkkopeli. Ja se on saatavilla ihan tietokoneelle ja sitten myös mobiilille, mutta mobiilissa se on ainoastaan iOS-järjestelmälle, eli noille Applen laitteille. Tämän pelin löytää ja saa ladattua osoitteesta www.starstable.com ja klikkaamalla tuossa oikeassa yläpalkissa olevaa Play Now tai suomeksi Pelaa nyt-nappulaa päästään hahmon luontiin, jossa saadaan valita sekä hahmolle että hevoselle ulkonäkö. Sitten kun on tosiaan tehty sellainen heppa ja hahmo kun halutaan, niin painetaan tuosta Sign Up-kohdasta ja sitten sen jälkeen vielä tulee se Download-nappula. Mutta pelinhän saa myös sitten ladattua, kun ollaan tälleen kirjautuneena sisään. Niin tuolla yläpalkissa on tollanen Download-nappula, eli tollanen latausnappula. Pelissä pääasiana on hevoset, mutta myös ystävyys, ja peli onkin mahdollista pelata kavereiden tai muiden ihmisten kanssa, koska kyseessä on MMO-peli. Pelissä on yhteensä yli 6500 erilaista tehtävää, niin SSOssa ei ihan ehti pitäisi tulla tylsää. Mistä päästäänkin siihen, että SSO on tosiaan ilmainen pelata 5-tasolle asti. Sen jälkeen halutessaan voi ostaa Star Riderin, jolloin saa avattua pelin kaikki paikat, tehtävät ja hevoset. Kuten mainittu, mulla on teille 7 päivän ilmainen Star Rider-koodi, jonka te saatte klikkaamalla tämän videon kuvauksessa olevaa linkkiä. Mä kiitän Star Stablea yhteistyöstä ja jatketaan sitten tämän tutoriaalin parissa. Aloitetaan tää hevosen tekeminen noista sivupaloista. Jotkuthan tykkää tehdä niin kuin jokaiselle kirjavalle erikseen kaavan, että leikkaa siitä aina erikseen ne laikut ja sitten niin sen kaavan mukaan leikkaa. Mutta mä tykkään aina tehdä niin kuin valmiiksi leikattuun sivupalaan sitten vapaalla kädellä niin kuin ne laikut. Koska ton hepan pohjaväri tulee olemaan musta, niin me tehdään tästä mustasta ensin ihan kokonaiset noin niin kuin sivupalat. Ja sitten niin kuin niihin sivupaloihin tähän kankaalle suunnittelen, että minkälaiset laikut ja merkit mä teen sille hevoselle. Eli varmistetaan, että kankaan suunta on oikea, eli että tämä karva menee niin kuin alaspäin. Eli alaspäin niin kuin tämän kaulan myötäisesti, että se ei ole silleen, niin kuin, että karva menee ylöspäin siinä hevosessa, vaan että se menee tälleen alaspäin. Eli mä piirrän tästä nyt nämä molemmat hevosen sivupalat. Eli ensin toinen näin päin ja sitten toinen niin kuin toisinpäin. Ja tää mun tussi on silleen aika lopussa. Ja vähän näyttää siltä, että tää ei hirveän hyvin tuossa kameran kuvassa ainakaan näy, mutta mä kyllä ihan täällä ainakin näen nämä ääriviivat. Ja se on nyt pääasia, että mä saan sit niiden mukaan leikattua. Mutta piirretään vielä toi toinen sivupala. Mä tykkään aina piirtää nää silleen, että menee mahdollisimman vähän niin kuin kangasta haaskaan. Ja justiin karvakankaan mä pystyn laittamaan hevosta tälleen vähän niin kuin väärään asentoon, että ne karvat menee pikkasen väärään suuntaan, mutta koska tää on karvakangas, niin mä kyllä ihan pystyisin tehdä vaikka niin, että karvat menee vaikka ylöspäin, koska ne pystyy tuolla karstalla sitten kääntämään niin, että ne menee oikeaan suuntaan ne karvat. Niin sen takia karvakankaalla ei ole, ainakaan tämän tyyppisellä karvakankaalla ei ole hirveästi väliä, että miten päin ne karvat nyt siinä sojottaa.
Mutta toki aina helpompaa, jos on karvat valmiiksi oikeaan suuntaan. No joo, tää kyllä nyt sit päätti lakata toimimasta. Niin mä piirrän tän mustalla tästä. Kyllä tää on hyvin näkynyt tää mustakin viiva, vaikka tää onkin musta kangas. Joo, tää toinen sivupala ei nyt varmaan tuossa kameran kuvassa yhtään näy, mutta mä ihan kyllä näen nämä viivat täällä. Ja seuraava asia onkin sitten se, että leikataan nämä sivupalat tästä irti. Nyt meillä on nämä molemmat sivupalat tässä, eli molemmat mustat palat. Sitten mä oon ottanut itselleni parit mallikuvat, niin kuin mistä mä otan inspiraatiota tuohon merkkiin ja kirjavuuteen. Niin tästä olisi vähän tarkoitus ottaa inspiraatiota tuohon päämerkkiin ja sitten kaulaan jotain tämän tyyppistä. Eli siinä vaiheessa kun on leikattu 2 kappaletta näitä sivupaloja, niin aletaan tosiaan tänne nurjalle puolelle piirtämään noita laikkuja. Eli mä piirrän ihan vapaalla kädellä niin kuin tähän sivupalaan, että minkälaiset laikut mä siihen haluan. Ja samaten sitten se merkki. Niin mä alan tässä nyt hahmottelemaan niitä. Täällä on nyt vähän hahmoteltuna eli tätä merkkiä. Ja sitten tänne tulee 2 valkoista laikkua. Sitten tehdään myös tähän toisen puolen palaan. Mä katson tästä vähän, että tulee niinku suunnilleen samoihin kohtiin. Että jos meillä on niinku tässä kohtaa valkoinen laikku ja tässä, niin että mä en niinku tee tähän toiseen palaan tähän niinku keskelle, vaan että ne on silleen niinku suunnilleen samoissa kohdissa. Ja sitten toi päämerkki samaten. Elikkä ne olisi nyt hahmoteltuna tohon. Ja koska tosiaan piirrän vapaalla kädellä, niin täällä on näitä vähän ylimääräisiä viivoja, mutta pääasia on se, että mä tiedän mistä kohtaa mä leikkaan. Elikkä tosiaan molempiin sivupaloihin tulee niin kuin tänne kaulaan yläosaan tulee 2 tällaista laikkua. Tässä sitten on tuolla. Sitten tulee tällainen vähän isompi päämerkki, eli siitä tulee valkoinen turpa. Ja sitten tavallaan vähän niin kuin leveä lasi tosta kohtaa. Niin mä leikkaan nyt nämä merkin kohdat ja sitten nämä laikut niin irti. Eli leikkaan niistä sen muotoiset tarkasti noita reunoja pitkin, kun mitä mä sitten haluan niistä lopullisista laikuista. Ja tosiaan mä en oo ikinä niin kun tehnyt kaavaa periaatteessa näistä laikuista. Et kun mä teen kirjavaa, että tekisin niin kun periaatteessa uuden kaavan ja siihen piirtäisin ne laikut. Vaan mä oon aina skipannut sen välivaiheen, koska näen sen itselleni turhaksi. Ja sitten piirtänyt mieluummin kankaalle nämä laikut niin kuin vapaalla kädellä. Tässä kohtaa, kun mä oon saanut yhden puolen palat leikattua, niin mä kirjoitan näihin merkit. Elikkä nämä on nyt oikean puolen paloja, niin laitan näihin on, että ei mene sit niinku näiden sivupalojen nämä niinku laikut keskenään sekaisin. No niin, nyt meidän sivupalat näyttää tältä. Elikkä tää on se musta pohja, mikä niihin tulee jäämään. Ja sit nämä aukot täällä tulee olemaan valkoista kangasta. Ja täällä mulla on nyt nämä leikatut palat tästä. Eli tässä on tän vasemman puolen. Ja täällä on sitten oikean puolen nämä laikut ja päämerkit. Niin nyt mä vaan leikkaan tuosta valkoisesta kankaasta kaikki nämä laikut. Seuraavaksi sitten
piirretään ja leikataan nämä niin kuin laikut ja toi päämerkki tästä valkoisesta kankaasta. Eli mä asettelen nämä kaikki laikut noista molemmista sivupaloista nyt tähän ja piirrän ne siihen ja sitten leikkaan. Ja tässäkin nyt, jos teillä on esimerkiksi joku velvoa tai muu vastaava kangas, jossa ei sitä karvan suuntaa pysty niin kuin jälkikäteen enää kääntämään, niin muistakaa katsoa, että tulee niin kuin karvan suunta oikein näihin paloihin. Mutta koska mulla on tätä hyvää karvakangasta, niin mä saan ihan täysin käännettyä sen karvan suunnan, vaikka ihan vastakkaiseksi, mitä se tässä nyt on. Eli mä pystyn tässä nyt mahdollisimman kangasta säästävästi leikkaamaan nämä palat. Ja yksi tärkeä juttu on sitten muistaa katsoa, että leikkaatte niin kuin, että tämä karvapinta on oikein päin. Eli että laita näitä paloja tähän, niin kuin, että karvapinta on tässä yläpuolella, vaan koska ne pitää olla samoin päin, karva pitää tulla niin kuin samalle puolelle, mitä se näissä on. Niin laitetaan toi karvapinta tätä nurjapuolta vasten. Ja nyt niissä on sitten karva tuolla niin kuin samalla puolella. Eli se menee silleen oikein. Mutta mä piirrän nämä palat tähän ja sitten tosiaan leikkaan ne. Nyt tässä on nämä palat tosiaan leikattu. Mä oon merkannut vasemman ja oikean puolen palat tässä. Ja nyt mä leikkaan nää ja mä en leikkaa näitä sille ihan suoraa viivaa pitkin, vaan jätän ihan niin kuin joku puoli millin ton niin kuin viivan yli varaa, että näistä ei tule sitten liian tiukkoja, koska sitten ne on tosi hankala yhdistää siihen niin kuin pohjaväriin. Mutta nyt leikataan nää irti. Nyt sitten sovitellaan vähän näitä paloja. Eli mä laitan nämä kaikki nyt suunnilleen oikeisiin kohtiin. Elikkä tollaset laikut tulee hepalle. Nyt sitten käydään jokainen laikku näistä yksitellen läpi, että ne on niin kuin varmasti tismalleen näihin koloihin sopivia. Elikkä että pituudet täsmää ja sitten kaikki nämä muodot on oikein. Ja sitten tosiaan leikataan näitä vähän tarkemmaksi, jos tarvii. Elikkä tosiaan sen verran, että palat mahtuu paikoilleen. Siinä olisi ekan puolen palat nyt tismalleen sopivat. Sitten vielä tää toinen. Näin. Nyt meillä on tismalleen näihin koloihin sopivat palat. Seuraavaksi sitten vaan lähdettäisiin ompelemaan näitä. Mutta ennen kuin mä nyt lähden niitä ompelemaan, niin leikataan vielä keskipalat. Elikkä leikataan vaikka eka tästä valkoisesta. Ja noita valkoisia kohtia nyt ei hirveän paljon oo, niin mä leikkaan tästä kohtaa tällaisen lyhyen keskipalan pätkän. Elikkä mittaan tästä oikean levyisen keskipalan. Mä käytän mun hevosilla 5 senttiä leveitä keskipaloja. Niin tehdään tästä muutamat merkit ja sitten leikataan. Elikkä sellainen tästä kankaan reunasta vaan ihan suora pala. Mustaa me tarvitaankin sitten vähän pidempi pätkä, niin mä leikkaan tästä kankaan pidemmästä reunasta niin pitkän palan kuin mä vaan saan leikattua. Siinä meillä olisi nyt keskipalatkin leikattuna, eli vähän pidempi pätkä tuo mustaa ja sitten lyhyempi valkoista. Ja jotkuthan tekee jo tässä vaiheessa niin kuin myös näihin keskipaloihin noin pätkät, että mihin niin kuin kohtaa sivupalassa tulee toi niin kuin valkoinen laikku. Mutta mä teen sen aina vasta ommellessa, niin mä saan varmasti sitten tismalleen oikein pituisen siitä keskipalasta ja että siinä ei tule mitään mittavirheitä tai yhtään heittoa. Että ei joudu sit laittaa, että jos sivupalas alkaa jo musta kohta, niin sitten siitä tuleekin niinku sentin verran vielä mustaan kohtaan valkoista keskipalaa. Niin sen takia mä teen vasta siinä hevosta ommellessa näiden keskipalojen yhdistämisen. Mutta seuraava vaihe on tosiaan, että ommellaan ne sivupalojen kaikki valkoiset ja mustat palat yhteen.
Seuraavana lähdetään sitten ompelemaan tätä. Mä aloitan vaikka tuosta oikeasta puolesta ja aloitetaan vaikka tästä alimmasta laikusta. Eli otetaan neuloja lankaa ja sitten niin kun asetellaan tää pala tähän paikoilla ja katsotaan, että noi karvat jää tonne niin kun toiselle puolelle, että ne ei tiedättekö jää tähän väliin sitten. Eli me ommellaan tää valkoinen ja musta pala kiinni niin kun tästä niiden niin kun saumakohdasta. Ja mä aloitan vaikka tästä alhaalta nyt. Niin laitetaan nämä kankaat oikeat puolet vastakkain. Eli näin. Ja sit vaan lähdetään ompelemaan tosta. Eli tosiaan myös nämä niin kuin upotetut laikut ja merkit sun muut, niin ommellaan ihan niin kuin mikä tahansa muukin kohta hepasta. Laitetaan paloista oikeat puolet vastakkain ja sit vaan ommellaan siitä. No niin. Nyt meillä on tää ensimmäinen laiku tähän ommeltu. Ommellaan vaan siis tässä niin kuin reunoista yhteen. Eli taitetaan oikeat puolet vastakkain. Ja sit vaan ommellaan niin kuin tän laikun myötäisesti. Ja siitä tulee sitten tällainen niin kuin osa heppaa. Tältä puolelta näyttää tältä. Sitten vaan ommellaan seuraavaa laikkua kiinni. Ja tosiaan ihan sama, että onko nyt kyseessä niin kuin kirjavuuden laikut vai sitten tää niin kuin päämerkki täältä. Niin ommellaan ihan samalla tavalla. Eli tästä vaan niin kuin oikeat puolet vastakkain ja ommellaan sitten tuosta reunasta. Ja mä jatkan nyt tästä niskan laikusta. Nyt on nämä molemmat laikut tässä sivupalassa. Ja sit puuttuu vielä tää upotettu merkki täältä. Eli tollanen. Eli tääkin on ihan samalla tavalla kiinnitetty tähän kuin tuo toinen pala. Viimeisenä kiinnitellään tää pään merkki tänne. Eli periaatteessa upotetun kirjavuoden ja upotettujen merkkien tekeminen on vaan, että yhdistetään niin kuin nämä palat tästä reunoista niin, että niistä tulee ikään kuin yhtenäinen sivupala sitten. No niin, nyt meillä on tää päämerkkikin tässä ommeltu. Elikkä näin nämä laikut ja sitten tää päämerkki on nyt kiinnitetty tähän mustaan pohjaväriin. Eli jokainen pala on nyt ommeltu tätä reunaa pitkin. Ja siinä on niin kuin eka puolikas hepasta. Sitten vaan ommellaan tuohon toiseenkin puoleen samalla tavalla noi laikut ja sitten toi päämerkki. Mä lähden vaikka tässäkin tästä kaulan alimmaisesta merkistä kiinnittelemään. Nyt kun meillä on nämä molemmat sivupalat tässä niin kuin kasassa, eli nämä valkoiset laikut on yhdistetty tähän mustaan pohjaväriin ja tosiaan nämä päämerkit myös, niin nyt lähdetään sitten vaan kasaamaan tätä hevosta. Eli kiinnitetään tosiaan keskipala niin kuin noihin sivupaloihin. Ja se tapahtuu ihan niin kuin mille tahansa muullekin hepalle. Mutta ainoa ero on se, että välillä tämä keskipala pitää niin kuin katkaista. Että tietysti niin kuin valkoiseen kohtaan tulee valkoista, mustaa, mustaa, sitten taas valkoista ja mustaa. Että me ei voida tätä koko hevosta tehdä silleen mustalla keskipalalla, vaan se pitää välillä vaihtaa, että välillä on sitten valkoista. Ja se tehdään ihan niin, että vaikka jos lähdettäisiin tästä etukaulasta kiinnittelemään, niin ensin laitettaisiin tosiaan mustaa tänne niin kauan kuin sitä mustaa niin kuin tuossa kaulassa on. Sitten katkaistaisiin tämä keskipala tästä ja yhdistetään siihen sitten valkoinen keskipala. Eli keskipalojen yhdistäminen on, että laitetaan niin kuin oikeat puolet vastakkain, jotta jää nurjat puolet ja sitten yhdistettäisiin siitä. Mutta mä en ikinä tee näille kirjaville niin kuin sellaista tasan suoraa yhdistämistä, että mä leikkaisin niin kuin nämä keskipalat tälle ihan tikkusuoraan. Vaan aina laikun kohdalla mä saatan sitten tehdä jonkun vähän niin kuin muodon tähän. Esimerkiksi vaikka uumallisen, tai sitten että se menee vähän tällä viistosti. Tai sitten jotain muuta niin kuin muotoa, ettei se ole vaan yhtäkkiä tikkusuora niin kuin vaihto sitten tuossa hevosen kaulassa. Että se näyttää vähän luonnollisemmalta. Mutta mä näytän sitäkin nyt tuossa vähän tarkemmin sitten. Mutta nyt mä lähden sitten ompelemaan ompelukoneella tätä keskipalaa. Eli mä aloittelen vaikka täältä takakaulasta, kun täällä on enemmän näitä vaihtoja.
Eli mä ompelen nyt tätä mustaa keskipalaa tosiaan ompelukoneella. Eli täällä on molemmissa paloissa täällä kaulan takaosassa ja sitten tää niinku kiinnityskohta. Eli tähän tulee musta pätkä. Ja mä nyt teen niin, että mä ompelen niin kuin molempia paloja yhtä aikaa kiinni tähän. Eli ompelen ensin tämän keskipalan niin kuin kiinni tähän toiseen puoleen tämän verran ja sitten myös tämän toisen keskipalaan. Ja sitten tosiaan kun mä oon saanut molempiin kiinnitettyä sen tähän niin kuin valkoisen laikun rajakohtaan, eli näihin, niin sit mä näytän, että miten se niin kuin vaihdetaan tästä mustasta sitten valkoiseen keskipalaan. Mutta mä lähden nyt ompelemaan sitä. No joo. Nyt mulla on tää ensimmäinen pätkä keskipalaa ommeltu tähän niin kuin sivupaloihin kiinni. Elikkä täällä kaulan alkuosassa. Siinä on nyt keskipala ja sitten sivupalat molemmilla sivuilla. Elikkä tässä oli tällainen lyhyehkö musta kohta tässä alussa, niin se on nyt keskipala ommeltu siihen kiinni niin kuin molemmilta puolilta. Eli se on tähän musta ja valkoisen palan liitoskohtaan asti suunnilleen kiinnitettynä. Ja tästä kohtaa pitäisi nyt vaihtaa tämä keskipala valkoiseksi, koska tässä tulee tosiaan valkoinen laikku. Eli miten mä teen tähän kirjavaan hevoseen tämän keskipalan värin vaihtamisen, niin pitää katkaista tää musta pala tästä. Ja mä en tee sitä silleen, että mä leikkaisin vaan niin kuin tästä suoraan, vaan jotta mä saan siitä realistisemman, niin mä teen tähän vähän niin kuin sellaista kuviota. Ja jos nyt katsotaan, niin tää laikku on vähän kaartaa, että se voisi mennä jopa alaspäin tosta niin kuin jatkua. Sitten toisaalta tää taas menee vähän ehkä ylöspäin. Niin mä noitten laikkojen perusteella vähän leikkaan tän nyt silleen poikki, että tähän tulee sellainen pieni niin kuin muoto. Eikä mä kaarran vähän tohon suuntaan. Ja sitten niin kuin tonne ylöspäin. Eli tähän tulee tällainen aika niin kuin maltillinen muoto, mutta kuitenkin näette, että se ei ole suoraan leikattu. Mutta koska nämä laikut on aika hyvin silleen vastakkain, niin mä en nyt mitään niin kuin tän isompaa kuviota tähän kohtaan tee. Ja sitten tosiaan kun pitää yhdistää tää valkoinen pala tohon, niin tietysti me ei voida tätä suoraa päätä yhdistää, niin meidän pitää tähänkin leikata samanlainen kuvio. Elikkä tää musta pala, mikä me leikattiin just tosta irti, niin sen avulla leikataan tähän valkoiseen toi sama kuvio. Eli nyt laitetaan niin kuin silleen, että mustasta tää karvapuoli on niin kuin tätä valkoisen nurjaa puolta vastapäin. Että saadaan leikattua se niin, että karvat tulee niin kuin oikealle puolelle. Eli molemmissa on nyt niin kuin karvat alaspäin tai niin kuin tällä alapuolella. Ja sitten vaan leikataan toi muoto. Sitten vielä varmistetaan tästä, että se on niin kuin oikein muotoinen. Ja että ne menee taas yhteen tälleen niin kuin palapelin pala. Ja sitten vaan ommellaan nämä yhteen tästä reunasta. Ihan periaatteessa niin kuin nämä laikkupalatkin. Eli laitetaan tästä niin kuin nämä oikeat puolet, eli karvapuolet vastakkain. Ja sitten mä ompelen aina käsin tän, koska tää ei ole suora, niin ompelen sen käsin, että saadaan varmasti oikein mallinen siitä. Ehkä taas ihan tästä vaan reunasta ommellaan. Elikkä tälleen. Nyt meillä on keskipalat yhdistetty toisiinsa. Ne on kiinni siinä. Elikkä tää alkupätkä on niin kun nyt mustaa keskipalaa ja tässä tulee taas valkoista. Ja nyt mä ompelen taas tämän valkoisen kohdan, eli tälle valkoisen laikun alueelle molemmille puolille kiinni. Ja mä voisin näyttää sitten vielä tämän seuraavan kohdan, missä vaihtuu taas musta väri. Niin näytän sen vielä, että pääsette varmasti jyvälle, miten toi niin kun väri vaihdetaan tossa. Mutta nyt tosiaan meillä on tässä tää valkoinen pala. Niin ommellaan se vaan molemmilta puolelta kiinni näihin sivupaloihin. Elikkä ihan niin kuin normaalisti ompelet heppaa. Oikeat puolet vastakkain. Elikkä keskipala ja sivupala. Ja sit ommellaan siitä. Joo, sitten meillä on nyt tämän verran ommeltu. Elikkä ompelin näihin valkoisiin laikkuihin nyt tämän valkoisen keskipalan kiinni. Ja tässä me tullaan taas kohtaan, että pitäisi vaihtaa mustaan väriin. Niin vaihdetaan se. Mä leikkaan tällä kertaa tähän vähän niin kuin jyrkemmän muodon tähän keskipalan kohtaan. Tähän kohtaan, missä nämä keskipalat vaihtuu. Ja vähän jyrkempi tällainen. Eli siihen tulee
tällainen vähän ikään kuin uumallinen vaihto. Ja se pitää tosiaan tehdä mustalla. Niin otetaan täältä taas tää musta keskipala. Laitetaan kankaat päällekkäin niin, että molemmissa on niin kuin karvapuoli alaspäin. Eli kohti lattiaa niin sanotusti. Tälleen taas päällekkäin. Ja sitten leikataan vaan tästä mustasta samanmuotoinen. Eli leikataan tää tavallaan ylijäävä osa tästä pois. Eli näin, nyt meillä on molemmissa päissä tällainen sama, vähän niin kuin uun muoto. Ja otetaan nyt tää musta. Tarkistetaan vielä, että se menee tähän niin kuin valkoiseen keskipalaan, joka täällä nyt on jo ommeltu kiinni. Että se menee tähän ikään kuin palapelin pala. Elikkä näin, ne sopii tolleen yhteen. Ja ei muuta kuin taas ommellaan ne tästä kiinni. Eli oikeat puolet vastakkain. Laitetaan tosiaan kulmat tosta yhteen. Ja siinä meillä on taas yhdistettynä valkoinen ja musta keskipala. Sitten taas ommellaan tämä pätkä tästä mustalla. Ja sitten taas vaihdetaan valkoiseen ja täällä taas musta ja valkoinen. Ja sitä rataa jatketaan. Ja mä ompelen tän koko hepan nyt tässä loppuun. Ja näytän teille sitten, kun se on kokonaan ommeltu. No niin, nyt meillä on tässä kokonaan ommeltu hevonen. Eli keskipala on nyt kiinnitetty molempien puolien niin kuin sivupaloihin. Siinä, missä sivupalassa on mustaa, niin menee musta keskipala. Ja missä on valkoista, niin menee valkoinen keskipala. Eli noiden laikkujen ja sitten tämän niin kuin pään merkin mukaan. Nyt käännetään tää tästä oikeinpäin. Eli niin, että karvat on ulkopuolella. Käännetään täältä suusta ja joka paikasta kunnolla joka kulma. Ja nämä päänmuodot. Tältä näyttää meidän heppa. Siitä tulee ihan kivan näköinen. Seuraava homma olisi sitten täyttää tää hevonen. Eli mä lähden tästä nyt täyttämään tätä hevosta ja sitten mä teen ihan tän loppuun asti. Mutta mä en sitä nyt kuvaa, koska tämän tutoriaalin tarkoitus on näyttää, että miten tehdään upotettu kirjavuus ja sitten upotettu merkki. Mutta mä haluan näyttää teille vielä sitten lopputuloksen. Eli näytän varmaan tätä heppaa vähän, kun on saanut sen täytettyä ja sitten kun se on kokonaan valmiiksi asti loppuun tehty. Ja sen palataan, kun mä oon saanut tän hepan täytettyä. Tässä olisi nyt tää heppa täytettynä ja mä tein sillä korvatkin. Eli tästä tuli ihan tällainen kivan näköinen. Eli tällä me saadaan tehtyä upotettu kirjavuus ja upotettuja merkkejä niin, että tavallaan nuo laikut on niin kuin osa tuota kangasta eikä sitten niin kuin päälle ommeltuja. Eli tuossa on nyt tällainen yksi yhtenäinen pohjaväri. Kun sitten jos me katsotaan mun heppoja esimerkiksi tässä tuikkua, niin tuikulla on ihan päälle ommeltu merkki. Eli tää valkoinen piirto on ommeltu tähän niin kuin vaaleanruskeen kankaan päälle. Kun taas sitten upotetussa kirjavuudessa ja merkeissä ne on niin kuin osa tuota pohjaväriä. Eli kuten näitte, niin ensin tehtiin paloista niin kuin tuo hevosen NS-pohjaväri. Eli kiinnitettiin laikut yhteen ja saatiin siitä sitten kokonaiset sivupalat. Ja tosiaan mä teen tässä nyt tän hepan vielä loppuun. Eli teen harjan silmät ja sieraimet ja kattoisteen jotain tummennuksia tai vastaavia. Mutta mä laitan sitten tähän videon loppuun vielä joku videoklippiä tai kuvia tuosta valmistuneesta hevosesta. Niin näette sitten, miltä se näyttää ihan täysin valmiina. Mutta itsessään tutoriaali nyt loppuu tähän. Joten ei muuta kuin kiitos paljon katsomisesta. Ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Moi moi!